Nyt on kuulemma tosi hienoja ahteralehtiä tänä vuonna. Oikein kirjavia, ja niinhän ne onkin, ainakin tuolta kauempaa kuin katsoo. Mutta sitten kun menee lähemmäs, niin ei ne olekaan niin hienoja. Ei tää ole hieno. Mutta tällainen ei tää ole mikään. Ei nää ole. Paska kontrastiero. Tai se. Nää on niinku tällaisia. Ja heti kyttää ja tulee sieltä. Nää on tällaisia niinku feidautunut liikaa nuo värit. Ei oo tarpeeksi selkeästi. Mikä siinä vittu vetää puoleensa, kun heti pitää tulla sieltä kyttää ja kyttää.